Toisen kesken olevan retken tähtenä seikkailevat kansantaiteilija Viljami Korvenkoski ja hänen managerinsa Seppo Sepon Seppo. Kyllä, hyvät ihmiset, Seppo Sepon Seppo. Ehkä hiukkasen alkoholista pitävien kavereiden vaatimaton tavoite on valloittaa Baltia. Mikä sun vointi on? Mikä nyt on tilanne? Mikä nyt on tilanne? Manager Seppo on yön aikana ehtinyt kokea hienoisen metamorfoosin, joka alkoi varpaista. Vähän rakastuin Seppo. Näetkö sä sen vaalean naisen sitten? Niin kun se, joka oli baaritiskin takana, niin sä hyväksyit sen. No näin. Mä vien sen äitin luokse. 9 aikaa olit mua panemassa nukkumaan ja sä oot 4 aikaa ettei lähtenyt millään. Haista mua. Saatana. Missä ollaan, mikä maa? Joku ehkä veikkaa Espanjaa. Näin käydä voi, kun kastanjetit soi. Ja kuupali prepilkka hittaa. Si, comprendo. Oi jumalauta. Mikä tää on? Eikö lähdetä saunaan? Lähetään saunaan. Saas nähdä, miten Sepon edellisiltana hoitamat kontaktit edistyy tänään.